Syötteen maastopyöräreittien varrella on lukuisia Metsähallituksen ylläpitämiä nuotiopaikkoja, joita saat käyttää aivan ilmaiseksi. Polttopuita sinun ei tarvitse tuoda mukana, vaan ne löytyvät taukopaikan vierestä kirveineen. Tämä upea tulistelupaikka on Portinojan laavu, ja nyt kerron millaisilla herrasmiessäännöillä siellä toimitaan. Täällä on mukavasti kiehisiä ja polttopuita valmiiksi sateensuojassa. Se kuuluu hyvin tapoihin, vuolla muutama kiehinen, sitten seuraavaa tulijaa varten. Se muuten kannattaa muistaa, että metsäpalovaroituksen aikana avotulen teko on kielletty, eli silloin kannattaa olla vaikkapa retkikeitin mukana, jolla saa ruokansa lämmitettyä. Tämä on hyvä taukopaikka siinä mielessä, että täällä on tämmöinen luonnon vesipiste vierestä, täältä saa hyvät kahvivedet. Juominen on tietenkin sitten ihan omalla vastuulla, että mutta jos vesi on kylmää, kirkasta ja se virtaa, niin se on yleensä hyvä merkki siitä, että on puhdasta vettä. Retkeilijän perussääntöhän on se, että mitään roskia ei luontoon jätetä. Eli kaikki tavarat, mitä tänne jaksetaan kantaa, niin jaksetaan kantaa myös takas. Ja osa voi tietenkin polttaa nuotiossa sen jälkeen, kun ruuat on lämmitetty. Että en mä esimerkiksi näitä makkarapapereita nyt tänne jätä vaan. Pistän ne nätisti reppuun ja vien kämpille, jossa laitetaan ne roskapönttöön. Tällaista paitsi Oottuta kansallispuistoissa ei ole roskapönttöjä, että ei niitä tänne mihinkään voisi jättääkään. Syötteellä on näiden pyöräreittien varressa kymmenkunta erilaista taukopaikkaa. On sekä autiotupia että laavuja. Ja niissähän nyt on mukava viettää aikaa ja vaikkapa yöpyä. Hieno syyspäivä ajella läskeillä, tällä kertaa hitaasti maisemista nautiskellen, Minna ja Janne Oulusta. Tämä on muuten hieno perinne kirjoittaa tähän vieraskirjaan aina joku pieni tarina siitä reissusta, missä on näitä sitten jälkeenpäin mukava lueskella. Täälläkin on vuodesta 2007 tässä kirjassa nämä vanhimmat. No siinä on melkoisesti. Joo, täällä on joulupäivänäkin joku silloin käy. Nyt ollaan poistumassa taukopaikalta ja paikat jätetään semmoiseen kuntoon kuin ne oli, tai ehkä jopa vähän parempaan. Nuotiopuita kannattaa muuten polttaa just sen verran, että se ehtii luonnollisesti sammua siinä ajassa, kun siellä taukopaikalla aikoo itse viettää. Nyt me jätetään tuohon kuitenkin pieni hiillos, sillä me tiedetään, että tänne on ihan just tulossa seuraava porukka.